Hyvää huomenta vaan kaikille sinne ja lauantaita. Mitäs päivä se sitten on? Se on sitten 19. 19. päivä lauantai, 19. Kyllä, 19. Lauantai 19 ja tässä istutaan keittiössä kahvilla. Joo. 19 ja kahvilla istutaan ja mitäs jotain mulla oli niin. On tää kyllä jännä, että mä aina näistä vehkeistä unohdan muistikortin aina, kun pitää kuvata, niin se piippaa sitä muistikorttia. Mä en tiedä, mikä siinä on, että mä en muista laittaa tonne koneeseen silloin, kun on kuvattu video, niin laittaa takaisin sitä muistikorttia, jossa video on otettu sieltä. Mä en ikinä muista sitä. Mä en tiedä, mikä siinä on. Onko se niin, se on niin perseessä se muistikorttihomma. Niin sen takia mä en, kun mä olin tottunut siihen, että jos kamerassa on muistikortin lukija, jos et muista muistikorttia ottaa, niin sä pystyt kuvaamaan silti. Ihan normaalisti ainakin 8 gigaa oli tilaa kuvata. Mä oon tottunut siihen, että siinä on. Ja sitten on tottunut siihen, että on valo, kameravalokin löytyy, mutta ei näistä vehkeistä löydy mitään. Ei ois sisäistä muistia. Ei löydy kameravaloa, ei löydy mitään, mutta muuten on hyvä kamera. Kameran zoomi on loistava. Siinä edellisessä ei ollut niin kova, siinä ei ollut niin hyvä zoomi, mutta tässä on. Mut joo, lähdetään nyt katsomaan sitten tätä. Avasin tämmösen paketin valmiiksi, leikkasin sen tästä auki. Sieltä mä otin tämmösen pussukan. Siellä oli lappu, missä on muutamat auringot ja tässä on niin kuin tää kirjoittaa ihailee niin kuin piristää ajatuksia. Joo. Kiitos kirjeestä vain. No, tässä ei ollut sitä, että voiko, no, lukuisia kertoja elämän olen karikoissa, kiitos hyvistä videoista sinulle, kiitoksia. Katsotaan, mitä se on lähettänyt tänne. Täällä on joku tämmönen pussukka. Täällä on joku tämmönen, mikähän tää on? Opium Vallorst. Tämmönen joku musiikki. Apokalypse Metal. Oho. Katsotaan, mitähän tää on. Mä en osaa sanoa. Tästä takakannestakaan ei ota mitään. I'm the man of trunks. Trunks the will war the inno solorde. The price of aqua time and the ruin. The tool, my only stand is hand and my solotile late pales the black sword of Melorihole. Joku, mä en osaa sanoa, mutta jos te tiedätte, niin lukekaa ja pausuttakaa, mulla meni varmaan sanat väärin, niin lukaskaa ja pausettakaa, kun tosta noin toi teksti sitten. Semmonen tuli, kiitoksia nyt kovasti. Ai niin, tuliks mulle sitten yksi, mun pitää katsoa vielä yksi, mikä mulle tuli. Katsotaan mikä mulle tuli, olikohan se tässä. Onhan se tässä, mä nostan sen, oi. Mikä se sieltä lensi vaan?
Joo, katsotaas. Katsotaas. Näin. Samalla katsotaan tämmönen kirje. Tää on, varmaanko tää on Lapista vai missä tää on? Ei kun, tää on leimattu Oulussa, tää postikortti. Oulu. Sitten, hei Niila 22. Kävin Norjassa, oli 27 lämmintä, liian korkeita vuoria. Voin pahoin, nyt tulin Kilpisjärvelle, mutta en kiipeässä Sallalle menen morjestaan Jormaa Kairalle. No kiitos kortista. Hitto, kun pääsis itekin noita huippuvuoria morjestaan ja jonnekin tommosiin, mutta ei oo varaa vähän itsellä lähteä minnekään. Ois kyllä hieno nähdä tommonen porokin, ois hieno nähdä tommonen ja tommosia huippuvuoria, mutta kun ei oo varaa, niin ei oo varaa ja ei siitä sen enempää. Katsotaas mitä muuta täältä nyt tästä yhdestä paketista tuli, kun sählättiin muita aiheita, niin katsotaas mitä täältä tulee. Tämmönen paita oli, ai että kiitos. Siinäkin lukee tää nimi, tää Opium Valors. Ja sit täällä on jotain muutakin tekstiäkin täällä sitten, niin kyllä kelpaa itsellekin tämmönen paita. Kiitos, kyllä kelpaa. Kyllä. Ja sitten mun pitää sanoa, että mua kysyttiin tuossa mukaan tänään autoilemaan pikkusen. Ja sitten, että sieltä haetaan noita niin kuin puumateriaalia tänään. Tuosta menee noin pari tuntia per siivu, kun autoilee. Niin pyydettiin niin kuin, että jos pystyisi auttaa mukavasti, niin tässä nyt mietin vielä, että lähdenkö messiin ja tuommoista, että jos meikäläinen, niin. Mutta sen voin ainakin sanoa, että tänään ei sitten sitä päiväpeliä en usko, että lauantain päiväpeliä, live-päiväpeliä ei tuu. Kun mä ajattelin, että mä tässä kohtaa ilmoitan, että meitsi voisi olla messissä. Sitten, kun sinne lähtee niin kuin erikseen toi auto ja peräkärry ja sitten ja sitten niin ja sitten kun äite vaan kysyy, että lähdenkö, tulisinko mukaan pikkusen sillain vähän, että miten jaloista pystyy, niin auttamaan pikkusen. Koko päivänhän siellä nyt, melkein koko päivä siellä menee, kun sinne menee 2 tuntia per siivu, ja paljon siellä menee sitten, kun ne lastataan niin kuin sitä puumateriaalia, mistä pystyy työstämään sitten, niin matkaa paljon sitä on, niin kauan siinä menee aikaa. Sitten pitää käydä jossain kahvilla ja syömässäkin, niin siinä menee sitten jonkun aikaa, niin sen takia päiväpelit on nyt tältä lauantailta. Mä ajattelin, että jos olisi huono sää, tai jos mullakaan ei ole semmoista ihmeellistä, niin voisi pitää päiväpelin, mutta nyt tällä kertaa päiväpeli on nyt tältä lauantailta on evätty. Katsotaan sitten, jos sitten lauantain iltapeli kello 21, ehkä sana, kannattaa sisäistää se sana, ehkä 21.15 viimeistään, jos meikäläinen sitten pelaa. Ehkä se ei ole nyt luotu lukkoon, että moni ottaa sen aina sen, että sä lupasit, kun mä sanoin, että se on ehkä ei ole luvattu yhtään mitään. Mä sanoin, että se voi olla. Katsotaan nyt sitten, mikälainen on sitten jaksaminen.
Niin. Mutta nyt mä rupeen vähän tsiikaa tätä levyä. Joo, täällä on sana, onko tässä sanatkin sitten? Oh, täällä on mun mielestä sanatkin näihin kappaleisiin, joo. Täällä on ihan sanatkin. Iso kiitos. Kiitos tästä CD:stä ja onneksi on auto, onneksi autossakin on toi CD-soitin, se toimii nyt jotenkin. Voi sitten vähän voi ottaa sitten musiikin mukaan ja automatkalla voi sitten, jos sitten nyt päätyy mukaan, niin voi sitten kuunnella CD:n läpi ja antaa sitten arvosanan CD:stä. Antaa arvosanan musiikista, että minkälaista musiikkia on, niin kyllä, kyllä kiitos. Kiitos, niin laitetaan musiikit kuunteluun ja katsotaan minkälaista musiikkia on sitten. Ja niin, laitetaan sitten musiikki kuunteluun. Että sellaista ja iso kiitos musiikista ja semmoista. Kyllä. Tässä sitä juodaan kahvi. Ai niin hitto. Käydään nyt tuolla painamassa toi kiinni toi. Kuuntelee, kun te kuulette nytte. Täällä on herätykset vaan on täällä sitten. Ja no ja mä jätän nyt tämän kolmijalan tästä pois. Noin, vetän kolmijalan pois käytöstä. Ja niin ja sitten voisi tota tehdä sen nytten. Nyt sen voisi tehdä sen. Tai en mä sitä ihan vielä tee, mutta mä teen sen vielä. Niin toi sammutetaan kohta, kun siellä ei ole kuin enää kaksi juomaa. Siellä on alkoholiton ronkelo ja sitten siellä on toi värskä limppari. Niin ton kuulerin aika tuottaa kylmää juotavaa on tältä kesältä, tältä vuodelta kohta ohi. Katsotaan ensi vuonna sitten uudestaan ton kylmäkuulerin taas niin kun juoman täyttämistä. Niin katsotaan sitä sitten ensi vuonna uudestaan, niin se voi kohta sulkea ton juomakuulerin. Että kiitos vaan juomakuuleri. Kiitoksia juomakuulerille, kun piti janon yllä. Ei päässyt jano yllättäen, kun toi kylmäkuuleri piti ton janon mukavasti. Janon yllä mukavasti. Niin ei päässyt toi kylmäkuuleri sitä. Ei päässyt jano sammuttaan, kun se piti sen sen hyvän janon yllä. Joo, ja sitten mä voisin näyttää teille nopeasti. Meikäläisen uudet sukat on siinä. Uudet Lidlin sukat mahtuu mukavasti jalkaan. Joo, mahtuu mukavasti jalkaan noi uudet Lidlin sukat. Sukat ja sitten toi laastari pysyy toi laastari mukavasti tuolla kengissä, niin mä testaan yhden jutun, että onnistunko mä tässä, mitenkä mä onnistun tässä. Joo, en mä pysty. Ei vielä pysty. Mulla on se laastari tossa, niin mä yritin laittaa varpaita tonne kengän sisään, niin ei vielä pysty. Tonne menee kyllä hienosti tosta. Jalka sujahtaa tonne, kun luikaus käy junan vessa, mutta tonne ei mene vielä. Mun ainoat kengät on kumiroksit vaan. Noin mun ainoat kengät nyt tällä hetkellä. Tällä hetkellä minulla on vain pienet kumiroksit on tämän minun kengät tällä hetkellä. Ja katsotaan missä vaiheessa minä saan käyttöön lenkkarit tai ees roksit. Kun yhtään tiedän miten noi jalka menee tosta meikäläisen jalka, niin se ei vielä antaudu tonne vielä rokseihin.
Puristaa, ei auta. Ei auta itku markkinoilla, niin se ei vaan nyt toimi, kerta kaikkiaan ei toimi. Niin tällaiset sukat, ne on sitten 5 paria sukkia, koko on tossa ja sitten oli oli täällä alla tuolla. Ne on tehty kierrätysmateriaalista. Sukat on tehty kierrätyspullo, kierrätysmuovista on nämä sukat tehty. Kun näette tuolla kierrätysmuovipulloista. Sukat on tehty kierrätysmuovipulloista. Ajatelkaa, nämä sukat on tehty ja niin kuin tätä sukkamateriaalia on käytetty, tähän sukkamateriaali on käytetty kierrätyspulloja. Aika jännä, että kierrätyspulloja pysytään käyttämään näissä sukissa. Että onko näissä sukissa muovia? Sellaista, vaikka sukissa ei pitäisi mitään muovia olla, mutta kyllä näissä näkyy tossa, että olisi kierrätysmuovia käytetty. Kun tosta kattoo kierrätys. Muovipullo. No sori. Muovipullo. Se on kierrätetty toi muovipullo. Siitä tulee lankaa ja siitä tulee vaatteita. Se kierrätetään. Materiaalis 60% kottonia, 25% polyester, 9% polyamidi, 2% elastin, fasfin similar colors, use color daytrain vasnap, kyllä. Siinä on materiaalit. Kyllä. Miesten varrettomat sukat. Tuemme kestävää puuvilla tuotantoa Afrikassa. Niin Afrikassa, mutta ei Suomessa. 60% puuvillaa, 25% polyesteriä kierrätettyä, 21% polyamidi, 2% elastia, 5 paria pestävä saman väristen kanssa. Suosittelemme kirjopesua. Muototila pesun jälkeen. Muotoiltava kosteena pesun jälkeen. Kyllä. Semmosta on sitten. Sellaiset sukat on sitten käytössä. Meikäinen on tykästynyt nykyään noihin varrettomiin sukkiin. Ennen se piti olla semmoset kunnon varrelliset. Meikäläisellä piti olla ennen kunnon varrelliset sukat. Että ne ei mene makkaralle, kun laulussakin laudataan, että hänellä on sukat kuin makkaralla ja bla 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 bla. Laudataan, että sukat on makkaralla. Laudataan, että kun sukat on makkaralla. Mutta ei siitä sen enempää. Mäkin heitän kohta ton lataukseen ton kännykän. No kännykkä tulee kohta lataukseen, kun se on niin hätäinen toi kännykän lataus. Se latautuu nopeasti. Digikameran mä pistin jo lataukseen. GoProssa pitäisi olla mun mielestä akkuja. Akkuja pitäisi olla GoProssa. Mun mielestä GoProssa on akkuja. On akkua ja toisessa tässä on 2 akkua lisää. Niin kyllä niitä akkuja nyt riittää. 3 akkua riittää ainakin GoProhon. Niin. Semmosta. Joo, ei tässä nyt mitään semmoista, niin mä teen pienen puhelun tosta ja mä ratoin ton, hetkinen, mä vein ton Nintendokin lataukseen. Tablettikin on latautunut, jos ottais Nintendon mukaan ja vois matkalla, vähän Nintendoakin pelata matkallakin sitten, kun matkaillaan. Näin.
Mutta sellaista, ei tässä nyt mitään sen kummempaa, että jos siellä sataa tänään, mä en tiedä yhtään kuinka tulee vettä ja miten hommat lutviintuu. Mä yritän sitten katsoa, miten mä kuvaan sitten videoa, kun ollaan pelipaikalla, niin että minkälaisen videon mä sitten kuvaan sieltä sitten pelipaikalta. Mutta joo, ei muuta kuin tsemppiä kaikille ja koittakaa jaksaa näin lauantaina ja me katsellaan taas sitten jossakin vaiheessa lauantaina, että mikä on sitten, missä vaiheessa ollaan sitten lauantaina. Laitetaan teidät nyt nopeasti vielä tähän. Ja voidaan tästä laittaa vähän valoja, kun täällä on niin pimeätä, kun tuolla ulkona aurinko ei paista, niin laitamme vähän valoja, että me jaksamme taas katsella niin nopeasti tästä sitten. Niin. Noin. Yhtään en osaa sanoa sitten, että mikä on, mitä, miten peli tulisi, jos tänään tulee peli, niin en osaa sanoa sitten yhtään sitten sitä aikataulua. Katsotaan nyt siirretäänkö se sitten suoraan sunnuntaille sitten se. Siirretäänkö se pelaaminen suoraan sunnuntain päiväpeliin? Katsotaan nyt sitten yhtään osassa. En osaa sanoa juuta enkä jaata nyt pelaamiseen, kun kaikki kyselee niin, että miten pelataan ja hitto kun ei pelaa ja liveä pitäisi tulla ja voi morjes, kun sitä vaan pitäisi vaan. Ja sitten muka videot ei kelpaa. Mä oon aloittanut tekemään videoita, monta vuotta tehnyt videoita ja sitten yhtäkkiä olen löytänyt, kukaan ei neuvonut, vaan minä löysin pelaamisen. Sitä ajattelin, että mä rupean pelaan ja sitten se pitäisi vaan pelata, niin meikäläisen pitäisi vaan pirusti vaan pelata. Se on jotenkin nyt jäänyt toi pelaaminen jolle niin kuin jäänyt päälle, että pitäisi pelata niin pirusti, eikä tehdä mitään muuta kuin pelata ja live. Pelata ja live niin, että lähtee, jättää videot muka pois. Mutta kun se ei vaan oo sitä. Näin se nyt vaan menee, mutta ei siitä sen enempää. Mutta nyt katon nopeasti tästä äkkiä, kun mä pääsen tästä tänne koneelle nopeasti. Noin. Mä voisin katsoa ton tosta alta. Se on 7 minuuttia onneksi. Mä katson sen alta pois tosta. Hinta. Pompsahti. Hinta pompsahti testissä. Nothing Phone 2. Mä katson sen, minkälainen se on 7 minuuttia, vaan se on vain 7 minuuttia. Niin katsotaan tästä nyt äkkiä sitten. No näytäs nyt Forekaa. Joo, mä en tiedä Facebookista, mä en tiedä yhtään, että minkälainen Ash. En itse tiedä, minkälainen Facebook on nykyään. Mä en ole Facebookissa käynyt, mä en muista, koska mä oon viimeksi kunnolla Facebookissa käynyt. Ihan siellä Facebookin sisällä, tai Facebookissa käynyt. Ja mä lähdin, silloin kun mä lähdin sieltä meneen, niin mä ajattelin, että Mä en tee sillä mitään Facebookilla, kun se on, ja mä en käytä sitä. Mitä semmoisella tekee, jos ei sitä käytä? Ei tuu vettä tänään. Eikä sunnuntainakaan tulisi vettä. Mutta katsotaan sitten tonne. Ei tänään tuu vettä. Ei tuu vettä eikä tuu sunnuntainakaan, mutta ei tuu tänään vettä. Ei tuu vettä.
Mutta joo, ei nyt pillit pussiin ja videota laittaa, että mä kerkiin, että kerkiäisi edes videon laittaa, ettei me koko päivää. Että ei mene koko päivää siinä, että mä yritän koko päivän videoa laittaa, kun video ei tule niin nopeasti, mutta nyt äkkiä editoin videon nopeasti ja katson videon läpi, mitä videolla on, että pitääkö videosta, poistetaanko videosta jotain vai mitä nyt, miten on videon laita, niin katson videon sitten äkkiä läpi. Ja sellaista. Mut joo, ei tässä sen kummempaa, niin katsotaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.